Eli ensimmäisenä aiheena on vanhemmuuden ja huoltajuuden ero juridisesti. Ja sehän on sellainen kysymys, mitä ihmiset hirveän harvoin, jos ajatellaan ihan peruskansalaista ja perheellistä, niin hirveän vähän joutuu miettimään sitä, että mikä on vanhemmuuden ja huoltajuuden ero. Ja aika harva sitä niin kuin, tulee elämänsä aikana edes tajunneeksi, että niillä on jokin ero. Että oikeastaan enemmän sitten niin kuin toi huoltajuudesta keskustelua tulee siinä, että kun ihmiset eroaa, että onko teillä yhteishuoltajuus vai onko jommalla kummalla vanhemmalla yksinhuoltajuus. Mutta sateenkaariperheiden kohdalla se on tämän lainsäädännön puutteellisuuden takia ollut aika merkittävä asia. Että periaatteessahan se lapsen synnyttänyt nainen on automaattisesti yleensä aina sen lapsen juridinen vanhempi, mutta myös hänen huoltajansa. Ja jos lapsi ei synny avioliitossa, niin silloin hänellä ei ole automaattisesti ei ole toista huoltajaa eikä toista juridista vanhempaa. Ja naispari ja myöskin apilaperhe voi hakea sitä huoltajuutta sekä vaan sille toiselle vanhemmalle tai sitten useammallekin vanhemmalle. Ja tämä tehdään kirjallisesti oman paikkakunnan käräjäoikeudelta. Ja sitä hakee se lapsen sen hetken juridinen vanhempi ja huoltaja. Ja siihen vaaditaan sitten jokaiselta, jolle sitä huoltajuutta haetaan, niin myöskin heidän suostumuksensa. Että ketään ei voida määrätä huoltajaksi ilman että hän itse on ilmaissut suostuvuutensa siihen. Ja yleensä niin kuin iso osa näistä, varsinkin niin kuin naisparien niin kuin ydinperheiden, jossa lapsella on vain 2 vanhempaa, niin nämä hakemukset on mennyt hirveän hyvin läpi ja ilman ihmeempiä tullut muutamassa päivässä, muutamassa viikossa päätös sieltä. Ja päätöshän on maksullinen, sieltä tulee jälkikäteen, vaikka se olisi kielteinenkin, niin sieltä tulee sitten lasku. Et se ei ole kyllä paljon. Mutta sitten on paikkakuntia, joissa sitä on jouduttu taistelemaan korkeimmilla oikeusasteilla. Muun muassa Turku on tässäkin kohtaa semmoinen ongelmapaikka ollut, mutta siellä on nyt sitten, mä en itse asiassa muista, että oliko se hovioikeuden vai jopa korkeimman oikeuden päätös. Kyllä se hovioikeus. Joo, hovioikeus on ratkaissut sen, että kyllä naisparien lapsillakin katsotaan ikään kuin olevan syyt sille, että hänellä voi olla 2 naispuolista huoltajaa, kun alkuun niitä hylättiin sen puitteissa, että ei voida katsoa olevan lapsen edun mukaista, että tämä toinen hänen luonaan asuva naishenkilö voisi olla hänen huoltajansa, että ei nähdä syytä siihen, vaikka ihan samanlaiset perustelut kuin monella muullakin paikkakunnalla. Mutta että sielläkään ei tosiaan ole sitä, että siellä on nyt ylemmät tahot jo päättäneet, että tämä homma onnistuu. Ja ainoa se, että missä on sitten ollut jonkun verran problematiikkaa, on ollut se, että 3- ja 4-apilaperheessä, jossa halutaan niin kuin useammalle sitä huoltajuutta, niin tässä on valitettavasti tullut kahdenlaisia. Osa on saanut 4-apilaperheestä niin kuin jopa kaikille vanhemmille ne huoltajuudet, ja osa on saanut kielteisiä päätöksiä yhä uudestaan, että on perusteltu sitä, että ei nähdä syytä, miksi se lapsi tarvitsisi enemmän kuin 2 huoltajaa, vaikka olisikin sitten kyse siitä, että hän olisi esimerkiksi yhtä paljon vaikka äitiensä luona ja isiensä luona ja kaikki hoitaisi samalla lailla niitä asioita. Ja näin. Mutta näitä siis tällä huoltajuudella on sitten saatu ikään kuin tämä sosiaalinen vanhempi lailliseksi hoitamaan lapsen asioita. Huoltajat yhdessä, jos huoltajia on useampia, niin he yhdessä allekirjoittavat passihakemukset ja kaikkien huoltajien suostumus pitää olla siihen, että avataan lapselle pankkitili. Ja huoltajat ovat ainoita, jotka periaatteessa voivat allekirjoittaa lapsen todistukset ja poissaolotodistukset ja muut tällaiset kouluun. Useimmilla paikkakunnilla vahditaan kaikkien huoltajien allekirjoitukset lapsen muuttoilmoituksiin ja moniin muihin tämmöisiin, että huoltaja on ikään kuin lapsen edustaja ja usein hän myöskin holhooja, jolloin hän vastaa alaikäisen lapsen varoista. Mutta se, mitä niin kuin huoltaja
ei sitten ole, on se, että hänellä ei ole elatusvelvollisuutta. Ja lapsi ei automaattisesti myöskään peri huoltajaansa. Ja jos pariskunta eroaa ja toinen vanhempi on vain huoltaja ja toinen on juridinen vanhempi ja huoltaja, niin silloin lastenvalvoja ei voi vahvistaa näiden ihmisten, hän voi vahvistaa vain vanhempien välisiä sopimuksia, elatus- ja asumis- ja tapaamisoikeussopimuksia. Periaatteessa lapsella ei ole niin kuin oikeutta tavata huoltajaansa, eikä huoltajalla ole velvollisuutta eikä oikeutta tavata lastaan. Hän saa vain hoidella niitä lapsen asioita. Et periaatteessa hänellä on niin kuin määrättyjä oikeuksia, mutta ei kaikkia oikeuksia, mitä vanhemmalla, eikä myöskään kaikkia velvollisuuksia, mitä vanhemmalla. Nyt taas tämä vanhempi on yleensä, juridinen vanhempi on myöskin huoltaja. Ja sitä kautta usein sekoitetaan se, että kun hän on yleensä hän on myös juridinen vanhempi ja juridinen huoltaja, jolloin hänellä on sitten kaikki nämä sekä vanhemman että huoltajan oikeudet ja velvollisuudet. Mutta tosiaan se juridinen vanhemmuus tuo siihen huoltajuuden sen lisän, että hän on velvollinen elättämään sitä lastaan ja erotilanteessa hänelle niin kuin etävanhemmalle määrätään elatusmaksut ja vahvistetaan, voidaan joko sen lastenvalvojan luona tai sitten käräjäoikeuden päätöksellä vahvistaa ne sopimukset, miten lapsi on sitten kummankin vanhemman luona ja missä asuu. Ja tosiaan näillä siis käytännössä tällä, niin kuin se, että onko huoltaja vai vanhempi, niin sillä loppupeleissä niin kuin ihan perusarjessa niin hirveän vähän merkitystä. Et loppupeleissä se, että niin kuin harvassa koulussa, edes jos tiedetään, että okei, tämän vanhemmat on nyt vaikka Maria-Leena, ja se Leena ei olekaan pakosti sen huoltaja, mutta se allekirjoittelee sen lappuja, niin harvassa koulussa, että hei, että onko sulla huoltajuus tähän. Että harvoin sitä kysellään. Ja loppupeleissä niin kuin, se ei siihen, ikään kuin kuka ottaa lapsesta vastuun ja kuka häntä niin kuin kasvattaa ja hoitaa, sehän ei siihen vaikuta mitenkään. Mutta sitten sellaisissa tilanteissa, joissa niin kuin, ikään kuin elämän kriisitilanteissa, jossa tapahtuu ero tai toinen vanhempi kuolee, niin sillä onkin sitten jo merkitystä, että onko molemmat olleet huoltajia ja juridisia vanhempia vai mikä on ollut niiden asema toisiinsa. Tuossa on tosiaan tuommoinen taulukko, missä on laitettu näitä pääpointteja, miten juridinen huoltajuus ja vanhemmuus eroaa. Että se on hiukan tälleen selitettynä semmoinen sekava asia, mutta tosiaan se, että juridiseksi vanhemmaksihan tulee siis ainoa niin kuin samaa sukupuolta olevat ainoastaan perheensä sen adoption kautta. Et neliapilaperheessä tietysti niin kuin se isä voi tulla juridiseksi vanhemmaksi tunnustamalla sen lapsen, ja näin ollen siis juridisia vanhempia voi olla aina vain 2. Niitä vanhempia, siis huoltajia ja käytännön vanhempia voi olla vaikka kuinka monta, mutta niitä juridisia vanhempia voi olla vain 2. Ja sillä on tietysti sitten niin kuin just näissä elämän kriisitilanteissa iso merkitys etenkin sen lapsen edun toteutumisen kannalta.